oli varhainen aamu. Tavaratalon aamuvuoroon tullut myyjä huusi: Petteri, Mallanukke, Turpa-auto, tulkaa tänne! Mitä ihmettä? Petteri, Malla ja Turpo riensivät niin kovaa kuin pääsivät ja näkivät, kuinka pelästynyt ja kalpea myyjä osoitti kala-allasta. Sitä, jossa yleensä ui värikkäitä pikkukaloja asiakkaiden ilona. Mutta nyt allas oli aivan sekaisin. Värikkäät kalat sätkivät lattialla ja myyjät pelastivat niitä lasikulhoihin. Vettä oli joka paikassa ja mikä oudointa. Kala-altaassa makasi valtavan kokoinen ryhävalas. Ihan oikea ryhävalas. Sinun pitää häipyä täältä. Asiakkaat tulevat kohta sisälle. Myyjä yritti käskeä valasta poistumaan, mutta se oli ylimielinen. Se katsoi kaikkia isoilla silmillään tiukasti ja sanoi: En häivy mihinkään. Mulla on valasoikeudet. Häipykää itse. Petteri-poika yritti käyttää loistavia neuvottelutaitojaan valaan suostutteluun, mutta ei. Valas sanoi olevansa kaiken lisäksi jumissa isosta vatsastaan, että ei se edes pääsisi pois, vaikka haluaisi. Tuokaa mulle nyt herkkuja herkkuosastolta! Valas röhönauroi ja myyjät olivat kauhuissaan. Tavaratalo pitäisi avata 10 minuutin kuluttua. Ryhävalas kertoi Petterille, Mallalle ja Turpolle, että ei muista miten oli päätynyt kala-altaaseen, mutta jotain tekemistä asialla oli eilisten valaiden pikkujoulujen kanssa. Enää 5 minuuttia kaupan avaamiseen. Valaan vaatimukset kasvoivat. Nyt se halusi kosmetiikkaosastolta itselleen mutanaamion. Tai se säikäyttäisi kaikki asiakkaat heiluttamalla pitkää takaeväänsä ja kaatamalla kaiken mitä lähellä oli. Tavaratalon johtaja oli ihan epätoivoinen. Voi kun joku voisi tehdä jotain. Ihan kohta on jo joulu. Petteri, Mallanukke ja Turpa-auto menivät syrjemmälle ja pitivät hätäneuvonpidon. Neuvokkaita kun olivat, he keksivät loistavan idean ja päättivät heti toteuttaa sen. Aikaa ei ollut tuhlattavaksi ja tämä kolmikko kyllä tiesi mitä tehdä. Petteri houkutteli ryhävalasta avaamaan suunsa, heiluttaen sen edessä isoa, mehevää perhepizzaa. Kun valas ahneuksissaan avasi ison kitansa, hyppäsi Mallanukke Turpa-auton päälle ja he ajoivat valaan sisälle. Siellä haisi ihan tonni kalalta. Kun he olivat vatsalaukussa, Petteri heitti heidän peräänsä vapusta jääneen heliumsäiliön. Se oli täynnä vappupalloihin käytettävää heliumia, joka nosti vappupallot ilmaan. Mallanukke avasi säiliön ja heliumkaasua levisi valaan sisälle. Samaan aikaan Petteri kutitteli valasta mahasta niin, että se kiemurteli altaassa ja popsahti irti. Heliumilla täytetty ryhävalas lensi tahtomattaan ilmaan ja tavaratalon ikkunasta ulos. Samaan aikaan tavarataloon tulevat ihmiset näkivät sen ja luulivat valtavaksi vappupalloksi. Valas lensi pois ja kaikki oli taas hyvin. Värikkäät kalat pääsivät takaisin omaan altaaseensa. Myöhemmin ryhävalas laittoi Petterille tekstiviestin. Kiitti, kyllä meitsi kuuluu mereen. Hyvää joulua, toivoo ryhis. Toiveet toteutuvat.